tähän, onko sulla jotain kommentoitavaa ensinnäkin tuohon? No ei, mä kerroin nämä asiat eilen illalla, kun sitten tämä herra Östelun, jota mä arvostan suuresti, uusi toimari, hän pyysi tonne kahville. Me oltiin täällä herra Aalto, minä ja sitten nykyinen toimari tuolla heidän pyhimässään. Paloseura tarjosi kahvit, musta nahkasohva. Oltiin 2 tuntia siellä puhumaan. Puhun tämän saman asian Aallolle ihan suoraan, kun mulla on semmoinen tapa, että mä sanon suoraan, niin mä sanon hänelle, että hei, täällä ei ole kasvoja tällä toiminnalla. Ja niin sitten... Ja kaikilla kunnioituksella Tomi Aaltoa kohtaan, ei hän voi olla TPS-kasva. Tai jos hän on, niin sitten hänen pitää heittäytyä tuolla. Niin, ja mä kerroin sen. Ja niin mä arvostan sitä, hän myönsi, että tästä on tilanne. Ja sitten mä sanoin, että sulla on ehkä nyt aika kasvaa, koska jokainen urheiluorganisaatio tarvii kasvot. Onko se sitten Ketola, Ässissä, Harkimo, Jokeriassa, Muuberin aikanaan tuolla IFK:ssa, whatever, niin musta se tarvii, kun tää on julkinen bisnes. Tää on julkinen bisnes, siellä on kovia jätkiä TPS-hallituksessa. Siellä on Ketonen, siellä on Koivu, Jukka Koivu on iso johtaja, sun muuta. Hän sanoi äsken, Aalto sanoi hyvin, että talous on saatu konniksi. Totta kai se on iso asia, aina pitää mennä talous edellä, mutta ei urheilu, huippu-urheilu. Ei se riitä, että siellä on ainoastaan talousihmisiä taustalla. Tässä seurasi, että Kai Suikkanen seuraa ainoat kasvot. Olenko väärässä? Ei, se on ihan oikeassa. Ja sen takia tämä mökki on nyt puolillaan. Jos me otetaan vaikka Aleksi, hypätään sun kanssa tähän puikkoihin, niin vuodessa tämä mökki on täynnä energiaa, täynnä ihmisiä. Tämä liikuttaa, tämä puhuttaa. Tällä hetkellä se on puoliksi täynnä. Täällä on lujan kiitos, nuo fänit nyt tullut. Te on Östelundin yksi pala sitä, että täällä on innostuneet fänit, jotka nyt pitää elämää. Ja sen takia joukkue, siellä on 2 syytä, Norrena ja Lusenius, että nämä veljet nyt voittaa sen tämän kriittisen matsin. No kuka on nyt se kaveri? Kuka on se kaveri, jonka pitää ottaa se soihtu TPS käteen ja nostaa tämä seura sille tasolle, jonka TPS on? TPS on jumalattoman hieno brändi, hieno seura, yksi Suomen parhaista halleista, junioriorganisaatio kunnossa, niin kuin Saastet kertoi, siellä on huippuakatemiat, mutta tätä huippubrändiä ei ohda kukaan ja kukaan ei ota vastuuta. Ei, kun tämä osakeyhtiö, niin sulla on osakeyhtiö, mulla on osakeyhtiö. Siellä osakkeen omistajat päättää, mitä tehdään. Sen takia siellä on osakkeenomistajien sitten määräämät hallituksen jäsenet. Heidän täytyy kantaa vastuuta, tulla ulos, kertoa, että onko tämä nyt semmoinen brändi, jota me halutaan. Kun mä oon edelleenkin sen TPS ry:n yksi jäsen, mä oon liittynyt sinne 1962, niin mun mielestä tämä on tällä hetkellä korkeintaan C-luokan urheilubrändi. Sun Bisons on aivan toisen tasoinen urheilubrändi per tänään, kun tämä näin, kun sä mietit perinteet, kaupunki, täynnä rikkautta, täynnä perinteitä, $1 000 000 mökki, kenen mökki, meidän veronmaksajien rakentama mökki. Ja tämä action alkaa olla, niin kuin mä sanoin, tällä hetkellä C-luokan taso. Onko tämä nyt niin, että sulla ei ole minkäännäköistä hinkua esimerkiksi TPS-valmentajaa paikalle enää, näin olen antanut itseni ymmärtää, mutta sua kiinnostaa olla jollain tavalla mukana kehittämässä TPS:n toimintaa? Mä kerroin eilen illalla, kun nämä veljet katsoivat kahvilla, että ei mulla ole minkäännäköistä hinkua. Jos mä haluan coachamaan, lähden Koreaan tuosta, mä menen tuon Karjala-turnauksen jälkeen, hyppään koneeseen, teen todennäköisesti 4 vuoden seuraavan. En mä kyttää kenenkään paikkaa täällä näin, mutta mä kerron näin velille, että yhden ison kahvin hinnalla, jos he haluaa sitten tänne mökkiin energiaa hurmaamaan tonne ihmisiä, yhteistyökumppaneita, kiertämään maakuntaa TPS-ambassadöörinä, niin mä oon valmis tekemään. Mä maksan bensat, menen vaikka polkupyörällä. Ja mä vein tämän viesti, nyt kiekko on heillä, ei minulla. Jos he haluaa apua, niin minä autan. Ja mä sanoin myöskin, että mä otan mielellään sitten ystävä Valavuoren mukaan näihin talkoihin, kun meillä on semmoinen taipumus on, että me saadaan nämä mökit elämään. Mä en ota tohon kantaa, mitä itse voi tehdä, mutta mä otan siihen kantaa. Sä oot ottanut siihen kantaa, sen takia sä olet myöskin täällä vieraana ottamassa kantaa, ja nyt on aika selkeä avoin viesti mennyt. No, vähintäänkin TPS-hallituksella, ehkä tätä joku muukin tätä ohjelmaa katsoo kuin TPS-hallitus, joten siinä on Don Tamin avoin voisi sanoa referenssi kahvikupin hinnalla. Meillä oli Susan kanssa siellä tanssikilpailussa, että kuuleeko Eero, niin sen takia mun lumia on auki. Tami lumia on auki, Jukka Koivu, Jaakko Ketonen. Ottakaa yhteyttä, jos mies kiinnostaa, jos ei kiinnostaa, niin en voi kuin ihmetellä. Tami, kiitoksia erittäin paljon vierailusta. Toivottavasti TPS saadaan siihen kuntoon, jonka tämä vanha brändi ansaitsee. No, sen takia me kaikki täällä ollaan.